yhä useampi ja useampi opiskelupaikan saaja on kirjoittanut pitkän matikan. Tuu mukaan katsomaan, miten sun opiskeluunelmista voidaan tehdä totta. Matematiikan YO-koe koostuu kolmesta osiosta. Siellä on aina A-osa, siellä on B1-osa ja B2-osa. A-osa, siellä on 4 tehtävää, jotka on kaikki pakollisia. Tässä A-osassa sä et saa käyttää oikeastaan mitään muita apuvälineitä kuin koejärjestelmästä avautuvaa Maalin sähköistä taulukkokirjaa sekä sitten joko Gnome, K-Calc tai SpeedCrunch-laskinta. A-osan tehtävät mittaa yleisesti sellaista perusasian osaamista sieltä niistä matematiikan kursseista. B1-osassa sitten puolestaan on 5 tehtävää ja näistä pitää tehdä 3. Ja siellä tulee enemmänkin sit käyttöön niitä apuvälineitä ja myös YTL-tahtotaso on testata sitä, kuinka hyvin sä osaat käyttää hyödyksi niitä sähköisiä apuvälineitä, niitä hienoja laskimia, GeoGebraa ja muita apuvälineitä, mitä saat käyttöösi, kun sen A-osan oot palauttanut. B2-osa on sit yleisesti se, mistä erotellaan vähän niin kuin jyvät akanoista. Eli jos sitä laudaatturia lähdet hakemaan, niin sitten sun tavoite on myöskin saada sieltä B2-osiosta useampia tehtäviä oikein, tai edes niitä pisteitä niistä tehtävistä. Siellä sulla käytössä on kaikki apuvälineet, mutta valinnanvaraa on pikkasen vähemmän, nimittäin B2-osion 4 tehtävästä sun pitää tehdä 3. Eli yhden saat jättää tekemättä. Valmennuskeskuksen abinettimateriaali onkin laadittu nyt just sulle tukemaan sitä YO-kokeeseen valmistautumista. Siellä käydään sekä pakolliset että syventävät kurssit läpi ja joka ikisen aihealueen tehtävät on jaoteltu A-osan, B1 ja B2-osan mukaisesti. Eli sä saat koko ajan itsellesi palautetta siitä, minkä tasoisia tehtäviä sä osaat tehdä. Toki kannattaa muistaa, että yleensä B1-osan ehkä se ensimmäinen tehtävä ja toinenkin 5-6, ne saattaa olla helpompi kuin A-osan viimeinen tehtävä. Mutta se on myös sitä, että mitä apuvälineitä sä saat siellä käyttää. Ja nyt tosiaankin valmennuskeskuksen materiaaleilla sun on koko ajan reaaliaikainen palaute siitä, missä tasossa sä meet, sä pystyt koko ajan suhteuttaa sun oman opiskelun siihen, millä tasolla sinä menet. Ootko sä nyt hakemassa sitten sieltä B1-tason tehtävää vai ootko päässyt jo B2-tason tehtäviin? Sulla on koko ajan myöskin opettajan tuki siellä taustalla. Sulla on reaaliaikainen kysymismahdollisuus niistä tehtävistä ja aihealueista, mitä sä et osaa. Silloin sä pystyt koko ajan kehittämään itseäsi suhteessa sun oman senhetkiseen tasoon kohti sun unelmien tavoitetta ja sitä opiskelupaikkaa siellä yliopistossa. Tyypillisiä tehtäviä pitkän matikan kokeen A-osassa on yleensä siellä ykkös-kakkostehtävissä ihan semmoiset perusratkaiset tämä ensimmäisen tai toisen asteen yhtälö, derivoi tämä funktio tai joku tämmöinen ihan perus vaikka lukujono vektoritehtävä. Onko tämä lukujono aritmeettinen tai geometrinen, laske tämän vektorin pituus ja niin edespäin. Eli hyvin tämmöisiä perustavan luonteisia osaamisalueita niistä kursseista. Mutta sitten yleensä siellä 3-4-tehtävissä on ollut jotain derivaattaa kautta integraalia ja yleensä menty sinne yhdistettyihin funktioihin. Eli haetaan sitä pikkasen haasteellisempaa derivaattaa integraalia sieltä. Tai niin kuin sitten 2021 kevään kokeessa oli jo tangenttifunktion derivointia. Eli haetaan oikeasti pikkasen vaikeampaa siihen 3-4-tehtävään, vähän vaikeampaa mekaanista osaamista pitää pystyä tekemään. B1-osassa sitten puolestaan yleensä ne 5-6-tehtävät saattaa olla jopa helpompia kuin se A-osan 4-tehtävä. Siellä sä saat käyttöön kaikki ne apuvälineet ja YTL tosiaankin sanoo, että he testaa myöskin kuinka hyvin sä osaat niitä käyttää. Aika monet pitkän matikan lukijat käyttää Texasin tai Kasion näitä symbolisten laskimien ominaisuuksia, kun he tekee ja ratkaisee B1-osan tehtäviä. Ja tunnusomasta onkin just se, että siellä on tehtäviä, joissa sä nimenomaan pärjäät
vain ja ainoastaan niillä symbolisen laskimen tai GeoGebran ominaisuuksilla. Itse tykkään paljon enemmän käyttää GeoGebraa kuin niitä symbolisia laskimia, mutta tiedän, että monet lukiosopiskelijat sitten on tottunut käyttämään niitä symbolisen laskimien toimintoja, niin sieltä saadaan erittäin mukavia sovellustehtäviä näihin. Monesti just geometrian tehtävät päätyy esimerkiksi tähän B1-osaan tai semmoiset analyyttisen geometrian tehtävät, jossa pitää piirtää erilaisia funktioita ja lausekkeita sit sinne koordinaatistoon ja lähteä niiden avulla laskemaan asioita. B2-osassa tunnusomaiset tehtävät on sitten niitä aika tosi paljon soveltavampia, eli siellä haetaan sit sitä, että yhdistellään useasta eri osa-alueesta tehtäviä ja saattaa tulla sellaisiakin tehtäviä vastaan, mitä sä et ole ikinä aikaisemmin sun lukiourallasi nähnyt. Ja sitten mitataan sitä sun soveltamiskykyä, kuinka hyvin sä pystyt soveltamaan ja näyttämään, että hei, mä pystyn hyödyntämään näitä kaikkia lukiossa opittuja asioita hyödyksi. Ja tätä samaa haetaan tosiaankin myöskin valmennuskeskuksen kursseilla. Kurssien opetus eriyttää, että ne, jotka sitten haluaa pysyä A-osan tehtävissä versus B1- tai B2-osan tehtävissä, niin heille tarjotaan mahdollisuus aina hakea just oman tasoisia tehtäviä sieltä. Ja tarkoitus on kannustaa ja motivoida ja innostaa myöskin siihen, että haet niitä just siltä seuraavalta tasolta sitten vielä itsellesi tehtäviä. Eli jos ne B1-osan tehtävät tuntuu siltä, että nämä osaan, niin silloin kannattaa aina lähteä hakemaan myöskin sieltä B2-tasolta, että hei, mitä jos mä vähän pinnistän itseäni tonne, meen pikkasen sinne epämukavuusalueelle. Parhaat tulokset nimittäin saat aina nimenomaan viemällä itsesi sinne epämukavuusalueelle. Sinne, missä vähän joudut olemaan epävarma ja vähän hakemaan sitä omaa osaamista vielä vähän syvemmältä. Myöskin yksi tosi tärkeä asia on laskurutiini ja valmennuskeskuksen materiaaleissa niitä tehtäviä on paljon. Tehtäviä on paljon ja ne on laadukkaita, joten jokaisella tehtävällä on oma tehtävänsä, oma funktionsa siinä sun oppimispolussa. Opettajat tukee sua koko ajan. Sulla on koko ajan kysymismahdollisuus niin läsnäolo- tai online-kursseilla, kun sitten Abinetissa on jatkuva kysymismahdollisuus. Opiskelu voi olla siis myöskin kivaa ja hauskaa ja innostavaa sen sijaan, että se olisi vaan sitä puurtamista ja laskua toisensa perään. Valmennuskeskuksen abikurssit on sun oikopolku onneen ja siihen opiskelupaikkaan, mikä on sun tavoitteena.